vaan. Lautaset, haarukat, lasit, hatut, limonaatia. Onhan kakku varmasti mukana. Kaikki näyttää olevan. Anteeksi, kysyitkö jotakin? Kakku! Onko kakkua? Aivan, kakku! Kakku! Luojan kiitos. Onnea vaan, Helmeri! Onnea, Pontso! Paljon onnea, Maikki! Ai kun kivaa, kun on synttärijuhlat. Maikki, miksi meillä on yhteinen syntymäpäivä? Koska me kaikki tultiin meidän kotiin samana päivänä. Niin kai se oli. Käyn hakemassa lahjani. Miksi Helmeri kävelee noin kummasti? Sen kengät on upouudet. Ja tosi isot. Kohta se lentää nenälleen. Helmeri haluaa näyttää pidemmältä. Wow! Varo niitä kenkiä. Pääsetkö pystyyn? Totta kai, satuin vain horjahtamaan. Nuo paketit näyttävät upeilta. Kai sinäkin toit lahjoja. Toin. Jätin ne tuonne. No, haen ne pöydälle toisten joukkoon. Ne eivät ole noin nättejä. Ei se haittaa, Pontso. Sinunhan on niin vaikea kääriä. Niin, ja teipata. Ne on oikein kivoja paketteja. Eiköhän avata ne jo? Ei vielä. Meidän on pantava ensin lakit päähän. Nyt me voidaan avata paketit. Ei voida. Me ei voida avata niitä ennen kuin on leikitty aasinhännän panoa. Kuka aloittaa? Maikkiko? Selvä, minä aloitan. Nyt pyörität Maikkia ympäri. Väärä suunta. Haluatko kokeilla? En, haluan avata lahjani. Sopii, avataan vaan. Leikitäänkö kuurupiiloa vähän aikaa tai muuta? Se paketti on minulta sinulle. Avaankin sen ensiksi. Oi, varo vähän, säästä paperi. Aivan ihania. Katsokaa, Pontso-pipareita. Tiedän, minä olin niiden mallina. Pontso, katso mitä saat minulta. Maikki-pipareita. Kiitos Helmeri. Avatkaa nyt minun lahjani teille. Ei peili. Olenkin aina toivonut, että saisin oman peilin. Kiitos Maikki. Nyt voin harjoitella hurjia ilmeitä. Oi, salapoliisin lakki. Miltä näytän? Se on kuin luotu sinulle. No, se siitä. Sitten kakulle. Missäs ne loput lahjat ovat? Ne Pontson lahjat. Ne ei ole ollenkaan kivoja. Te ette varmaankaan tykkää. Senkö takia sinä et antanut avata lahjojasi? Älä pelkää, Pontso. Me tykätään niistä varmasti.
Nämä on aivan hurmaavia. Olisin halunnut tehdä kaulanauhan, mutta en saanut niitä pujotettua. Olen niin kömpelö. Kiitoksia, Pontso. Ikävä sanoa, mutta en keksinyt mitään muutakaan, joten voisitko tehdä piirakkaa niistä? Totta kai voin. Nämä ovat kerrassaan upeita. Katso, Maikki, jokainen on täydellinen. Sinulta meni varmaan kauan, kun poimit nämä yksi kerrallaan. Meni, koko iltapäivä. Ja siitä oli paljon vaivaa. Kiitoksia, Pontso. Ole hyvä, Helmeri. Sinä annoit oikein mukavat lahjat. Kiitos. Sehän mukavaa. Nyt on kakun aika. Kakulle! Juhi! Oi! Oi! Oh! Helmeri, miksi sinä pidät noita hassuja kenkiä? No, meillä on syntymäpäivä ja te olette kasvaneet, mutta minä en ole. Ehkä sinä et ole kasvanut yhtään, mutta olet tullut paljon viisaammaksi. Sanoit tosi nätisti Pontsolle siitä lahjasta. Pontso tuli iloiseksi. Mutta kuule, nyt sinä otat pois nuo kummalliset kengät. Nyt juhlitaan! Kylläpäs helpotti. Maistuisiko kakku? Joo! Tässä on sinulle, Maikki. Kiitos! Onko tuo pala minulle? Ei suinkaan. Tämä on sinulle. Voi juukelis puukelis, paljon kiitoksia. Hei, olin unohtaa yhden asian. Hyvää syntymäpäivää meille! Hyvää syntymäpäivää!